Hello, welcome to Opinion Dude YouTube channel, eli tervetuloa Opinion Dude YouTube-kanavalle. Joo, niin palataan vähän tuommoista, tää on tämmönen Finnair Case 2, eli palataan tuollaisen vuoden takaiseen Finnair-juttuun, eli tätä mieltä, että mä oon Finnairista, että täydellistä asiakkaiden aliarvioimista. Että mä otin silloin otin yhteyttä kuluttaja-asiamiehen noin vuosi sitten siitä mun saamastani korvauksesta, eli lahjakortista. Ja hän ei voinut ottaa yksittäin tapaukseen niin kantaa, koska mulla olisi pitänyt olla joku alkuperäinen chat-keskustelu tallessa, ja sitä ei nyt enää ollut. Mutta sen hän sanoi heti niin kärkeen, että Finnair on erittäin vaikea asiakas heille. Ja hän sanoi siis kuluttaja-asiamies. Se nyt kertoo jo jotain sitten. Eli kun annetaan jotain ehdotuksia, että miten Finnairin pitäisi toimia korvausjutussa esimerkiksi, niin se ei paljon paina mitään, että Finnair tekee juuri omat päätökset ja kuka tommosia korvauksia lähtee hakemaan niin oikeusteet Finnairilta. Ei kukaan. Niillä on niin veronmaksajan tuki takana, että voi hakata siihen vaikka 1 000 000 euroa. Tai 2 miljoonaa. Niin, se siitä. Niin, no anyway, niin että on vaikea asiakas. Ja mulla oli sitten semmonen, että se muuten tästä nyt muistutuksen, että tilappas Opinion Duden kanava. Ja sitten mennään kattoon tätä asiaa. Löytyy tää 40 euron tästä lahjakortista juttu, niin tommonen kuin Think Twice Before Buying Plane Ticket. Eli tommonen fakta ja kokemuksen Finnair lentoyhtiöstä yleensäkin, niin se löytyy tommonen tossa noin. Käypä kurkkaamassa vaikka se tossa välissä ja sitten voit vaikka palailla tähänkin, mutta anyway. Niin mennään eteenpäin, niin eli kun mä sain sen 40 euron lahjakortin, niin mä en voinut käyttää sitä mihinkään ja se meni vanhaksi. Sitten kun se on vuoden voimassa. Mä en voinut hyödyntää sitä edes lentoihin, vaikka nyt taas lähdettiin lentämään ja Finnairilla, koska mä ostin pakettimatka aurinkomatkoilta. Niin lahjakorttia voi siis hyödyntää vain ja ainoastaan, jos ostaa lentoliput suoraan Finnairilta. Että voi helvetti mitään meriselityksiä, että on aika suurta kusetusta. Että mä ostan aurinkomatkoilta matkan ja lennetään Finnairin, mutta silti mä en voi sen lahjakortin, mä en voi käyttää sitä lentokentällä, en voi lentokoneessa, en missään. No nyt oltiin taas lähes reissuun ja mä viimeksi silloin vannoin, että en ikinä lennä Finnairille, ellei ole pakko, näin mä sanoin. Niin taas sitten lennettiin, kun ei ole muita suoria lentoja Suomesta taikkuihin. Et ei ainakaan taidolla, että en mä ainakaan tiedä, että joku on tietenkin heittää vinkkiä, että mikä että jos on. Niin mä tilasin tossa lokakuusta tai jotain, niin tilasin 2 hengellä noin 3 kuukautta ennen niin aurinkomatkoilta matkan ja lennot operoi Finnairiin. Ja kone oli tämmönen A350, on tämmönen kone, ihan hienon näköisiä koneita, ei sitä voi sanoa. Täällä on 2 käytävää on ja sitten on 3+3+3 on penkkirivit. Ja täällä on vähän näitä sit että minkä näköisiä nää. Tässä muuten nähdään niin nää sinistä, eli 31 eteenpäin, niin ne on ihan niinku tää näkyy economy class seat. Mutta sit siellä on Finnair on jollain tavalla tehnyt näistä jotain erikoisia näistä joistain paikoista. Täällä on ihan näitä economy class seat nää siniset, mutta ei se on niin. Kaikki on niin hienosti esitelty perkele, että niin, ja hinnoiteltu myös erittäin erikoisesti. Niin anyway, että on niinku A350, siinä on 2 käytävää ja istuinpaikka 3+3+3. Ja lähtöselvityksen tein aika lailla heti, kun se on mahdollista, eli about 36 tuntia ennen lähtöä, kun kone lähtee. Ja istuinpaikat saatiin siinä kohtaa niin, että me oltiin ihan kokonaan eri käytävillä. Että mä sain tämän muistaakseni 34B, niin vaimo sai täältä joku
36 jiitä joku. Eli ihan satana toiset puolet konetta niinku. Ja sitten kun on semmonen vielä, että että kun on jollain on lentopelkoa ja jollain ei ole lentopelkoa. Niin soppa oli niinku valmis, vaimo kun on lentopelkonen, ihan helvetin lentopelkonen, niin tuli shokki ja sitten tuli itku. Eli loma alkoi vitu huonosti. Kiitos Finnairin. Niin vois vähän miettiä, että ihan tahalla niinku yrittää kaiken keinoin pilat niinku lomamatkaa. Ehkä se voi johtua siitäkin, että kun tein sen ensimmäisen case 1 tästä saatanan matkan laajakorttijutusta, mutta ihan sama. Mulle on ihan sama, miten tämä asia nyt menee. Ja mä kysyin asiaa aurinkomatkoilta, ei kuulemma kuulu heille, koska Finnair jakaa istuvapaikat, ei kuulu heille. Eli vetäytyy koko homma. Sitten mä kysyin Finnairilta, niin kuulemma melkein kaikki paikat on jaettu. Muutamia yksittäisiä paikkoja kuulemma on, mutta ne täytyy ostaa, mikäli jokin niinku istuvapaikka mieleen, että mitä vittua, 2 henkeä ja 300 paikkaa. Niin niin kyllä mun mielestä siellä ehkä voisi olla pieni mahdollisuus, että me 2 päästään vierekkäin. Että ei tarvitse ripota ympäri konetta. Koska mä en usko sitä, että kaikki saatana paikat on maksettuja ja erikseen maksettu, että joku haluaa välttämättä niin jonkun määrätyn paikan. Mä sanon, että olisiko ostettuja paikkoja täältä ekonomipuolelta ehkä 20, en tiedä. Nämä voi olla, ja ne on ehkä erikseen sitten, mitkä, jos haluaa jonkun, niin kuin, että on oikein kauheasti jalkatila tai jossain, että on exit-paikat jolla muun, niin ne on erikseen, mutta yleensäkin niin tavallisia paikkoja, niin ei niitä yleensä, kyllä yleensä niin kuin ne hoidetaan. Ne aina hoidetaan yleensä niin, että pääsee viereen istumaan, mutta tässä tapauksessa jostain syystä päätettiin, että me ripotellaan toinen toiselle päähän ja toinen toiselle puolelle konetta. Ja sitten, kun mä olin katsonut tämän, että saatiin toiset paikat, niin mä katsoin uudelleen Finskejen sivulta istumapaikkoja, niin yllätys. Mun viereen olikin ilmestynyt niin kuin vapaa paikka. Että tosi oudolta niin kuin tuntuu. että tämä niin kuin paikka, tämä muistaakseni 34B, tämä oli merkattu joksikin comfort-paikaksi. Eli se oli siiven kohdalla, mutta ei edes ikkunapaikka, vaan niin keskimmäinen istuin tässä. Ikkunapaikka oli, tämä oli tullutkin vapaaksi, 34A. Ja sitten taas tämä käytäväpuolinen paikka, tämä, mä ainakin tajusin, että tämä olisi ollut niin normaali paikka, tai ainakin tämä oli niin kuin tämmöinen ekonomipaikka, joka tapauksessa. Mutta onko sitten joku ekonomi comfort paikka, sitä mä en tiedä, mutta anyway. Niin ikkunapaikka oli vapaana, mutta nyt sitten tämä oli sitten kai sitten niinku heidän mukaan, niinku istumapaikka varauksen mukaan varattu. No niin. No mun oli pakko ostaa tää comfort-paikka lisähintaan 99 €, koska, ja nyt sitten tuli vielä pelko semmonen, että sit kun me tullaan takaisin, ne istutaan taas erikseen, niin mun oli pakko ostaa kun paluulennollekin viereiset paikat. 34 €, eli yhteensä 68 €. Niin nyt istumapaikat onkin niin nostanut hintaa, niin menomatka 1 varattu paikka, lisävarattu comfort-paikka 99 € plus 68, se on, niin Finnair veti niin 167 € välistä. Ja mä yleensäkin niin ihmettelin sitä, että miksi mut on laitettu jokin satana comfort-paikalle. En mä oo pyytänyt mitään, ei mun tarvi ole mitään erikoispaikkaa. Että toinen oli laitettu erikoispaikalle ja sitten taas toinen ei ollut niinku, se ei ollutkaan joku comfort-paikka. En minä tiedä mitä. Heidän Finnairin nämä nimitykset ja selityksetkin on, siellä on niin saataisiin erikoispaikkoja kaikki, että ei näin pysy kuule perään, täytyy olla saatana joku lentomekaanikko. Niin mä ihmettelen, että kyllä mä nyt se tajun tietenkin, että vittu rahastuksen vuoksi. Niin mä kysyin sieltä jäbät, kuka istui taas 34C-paikalla. Mä kysyin Pirutta, että mä olisin vaan kiinnostunut, että mitä se että koska Rateesi olisi ostanut lentolipun. Se sanoi, että hän oli ostanut matkan 2-3 viikkoa aikaisemmin, eli 2 kuukautta myöhemmin kuin me.
Niin hän sanoi heti, kun mä kerroin tämän keissin, että yes, I know that. Näytti tällainen. Finnair rahastaa. Ja kyllä mä nyt heti tajusin tää homma silloin, kun mä näin istunpaikat, että mä istun 34B ja vaimoissa on 136J. Hyvä, että ei tullut siivellä saatana matkustaa. Mä sanon, että mä oikeasti Finnairin toiminta oksettaa jumalauta niin paljon, että ja matkan jälkeen mä olin yhteydessä Finnairin chatissa ja he pahoittelevat asiaa tietenkin, että mitä ne nyt pahoittelee. Sitten mä nyt muistakin, että niin, se onkin Finnairin tyyli, että ne pahoittelee tapahtunut aina, mutta siihen et jääkin. No, ne käski tehdä reklamaatio ja niin mä teinkin. Katsotaan mitä se tapahtuu. Vähän korvausta totta kai niin näistä kokonaisuudessa näistä istumapaikkojen osalta. Ja jos ei korvausta tule, niin mä vien kuluttaja-asiamiehelle tämän asian ja sitten katsotaan mikä on hänen suositus, mutta nyt mulla on ainakin faktaa kaikista. Niin. Ja sitten muuten meinas unohtua toikin juttu, että meinas unohtua tommonen asia kuin tää ruokailu koneessa. Kun viimeksi oli vähän semmoista, että niin kuin tossa voidaan nähdä, tässä oli tämä Finnairin herkkuruoka. Ei sit sen enempää riisiä, 2 palaa herkkusiani ja 1 suikalla joku kirsikkotomaatista. Niin silloin kun lennettiin Helsingistä Taikkuihin, niin ruoka oli ihan syötävä ja ihan ok, mutta tulles ei voi sanoa samaa. Ensimmäinen ruoka oli ihan syötävää, mutta toinen ruoka oli niin satana ällöttävää, jotain punajuuriliemästä jossain vaalean punassa, jotain lillunut nuudelia tai mitä liian, niin mä palautin kyllä sen annoksen niin saman tien ennen kuin lentoimo edes ehti lähteä siitä meidän penkkirivit veksi. Mä kurkkasin vaan sisällä, meinas tuu takaisin, mä äkkiluukukin ja annoin vittu siinä, että pitäkää. Et semmoista kato. Niin otin sit lonkero, kun ja sen verovapaa hinta koneessa oli siis 0,33 lonkero, 7 euroa. Jumalat, 7 euroa! Ja sit vielä semmonen, että ennen kuin lähti Phuketista, niin mä ajattelin, että mä menen ton netin syövereihin, että mä unohdan kaikki nämä saatanan ajatukset Finnairista. Niin mä astin koko lennon ajaksi internetyhteyden, ja sekin maksoi hiukan alle 20, kun olisiko ollut 17,99 vai 19,99. No kuinka se ollakaan, kun lähti lentoon, niin eipäs toiminut netti. Mä kysyin sitten sitä asiaa. He selvittävät sitä, että heillä on vikatilanne, kun että he muuttaa niitä koneita, käynnistelee uudestaan. Ja siinä meni about 2 tuntia, niin sit rupesi toimimaan. Mä kuitenkin maksoin siitä koko lennon ajaksi. Niin kukaan ei missään vaiheessa puhunut, että miten voisi vaikka hyvittää tämä. Jumalauta. Pakko taas palata johonkin sen vertauksen, että meppä ostaa joku saatana jääkaappi, niin ne sanoo sieltä liikkeestä, että se alkaa toimimaan vasta 2 päivän päästä. Niin. Koska on kuitenkin 13 tuntia, mitä on lentoaika, niin 2 tuntia ei toimi netti. Että mä vaan ajattelen niitä ihmisiä, kenen on pakko tehdä jotain työhommia esimerkiksi. Kyllä se nyt vituttaa, että ei vain pääse nettiin hoitaa asioita, vaikka pitäisi. Koska se on ostettu rahalla. Niin. Et kovasti ne taas pahoitteli asiaa. Niin kyllä on pakko sanoa, että kyllä Finnairin palvelu on erittäin ala-arvosta. Se on mun mielipide vaan. Mutta kai mä nyt sit oikeasti valitsen jonkun muun lentoyhtiön kuin tämmöisen. Hienot koneet on, en mä sano sitä. Mutta tää niinku heidän palvelu, se on aivan perseestä. Jokainen voi yrittää
esimerkiksi päästä jotain asiaa vaikka kysymään Finnairin chatista. Se on ihan vittu on siellä 3 henkeä. En mä tiedä, ehkä siellä on vähän enemmän kuin 3 henkeä. Asiakkaitakin toki on paljon, mutta et sä pääse chatti-jonoon. Ja sitten kun sä jonotat, niin muistaakseni kun mä olin chatissa viimeksi Finnairin kanssa, niin vittu odotinko 2 tuntia vai mitä? Mä kerkesin käymään siinä satana kaupas. Niin vielä oli, että 7 edellä. Miettikää vähän. Että mulla on kuitenkin, edelleenkin tulee semmonen olo, että vittu, niinku, kyllä meitä kusetetaan ja lujaa. No niin, mut perässä kuuluu. Eli kiitos nyt kun katsoit tämänkin purkauksen ja tilappas Opinion Dude-kanava. Thanks for watching and subscribe my Opinion Dude channel. See you, bye. Helvetti.